Hi girl! Mä olin tekemässä äsken just jotain sellaista, mitä mä en normaalisti tee. Ja mä oon viimeksi varmaan oikeesti tehnyt tän silloin, kun mun nimi oli vielä Teemu. Which is a long fucking ass time. Mä tuli idea tälle videolle, koska mä selasin puhelinta. Mä olin sen, että mitähän mä tekisin mun puhelimen nyt, kun mä oon käynyt Instagramin ja Snapchatin ja you know the deal, kaikki sovellukset läpi. Niin mitä mä tekisin? Mä menin Safariin. Mä olin silleen, että mä voisin googlettaa pitkästä aikaa itteni. Sitten mä olin silleen, hold on. Mä näin googlettaa itteäni, vaan mä haluan tehdä sen videolla ja mä haluan reagoida näihin juttuihin. Mä en tiedä mitä sieltä löytyy. Joihinkin juttuihin mä oon törmännyt aikaisemmin. Mulla on saatettu linkata joitain keskusteluja, whatever. Let's go and see what's happening. Tässä on muuten mun uusi kone. Mä teet nyt näistä obviously, mutta siis mun uusi kone työpöytä. Oh my god, what's that? Miksi mä oon käynyt best korella? That's not me, that's someone else. Mä otan innon siitä tilanteesta, että nää mitään mun private stuff. Okei, mennään Google. Kirjoitetaan ihan vaan aluksi Britney Sumel. Ai, sieltä tulikin jo ikä. YouTube channel, obviously. Instagram. Rocking Hot Mama Agency. Ai niin joo, siis... Okay. Oh my god. Do we even wanna see this? Drama is everywhere. Okay, tää päätti, että tää ei saa toimia. Tää oli silleen, listen bitch. You ain't gonna read this. Accurate. Keitä he ovat? Ei lue tästä. Musta tuntuu, että tossa on vähän liikaa. Too much drama. Way too much drama. Meikki vlogkaan sukupuolen lähettää sekä. Tää olisi joku juttu, joka mä tein. Oh my god. Toi on niin photoshopattu kuva, että mä en tiedä. We love that. Okei, ylilauta. That's what we love. Onko muita Britney-faneja täällä? Mitä aktuaalista vittua? Sitä mäkin kysyn aina, kun mä katselen omia videoitani. On ihan hauska ärvikainen poika, jota vannut, että sehän käytti hyväkseen teinä. Eipä ollut... Oh my god, siis Suomen Kuvalehti. Oh my god, mä muistan nää kuvat. Ne oli oikeesti tosi hyviä kuvaa, mutta en näköjään pääse edes tähän, koska tää pitää ostaa. Okei, täällä löytyy tämmöset peruskamaa. Mun Instagramit, mun Snapit. Nobody gives a shit. Laitetaan niinkö tähän perään In the Name of Drama. Ihan vaikka Demi. Koska musta on, että sieltä löytyy. Minkä kohun nyt Britney Sumel on tehnyt? Oh my god. Haluanko mä edes tietää? Oh my god. Do I really wanna go back? Ja muistella tätä? I don't. Okei, ylilauta täällä tulee taas. Oh my god. Vaikuttaa masentuneelta ja ahdistuneelta. Well, that's right. Oh my god, täällä on pitkästi tekstiä. Mä niin oikein tunnen tämän, koska siis niin musta tuntuu, että ylilaudalla on aina jotain tyyppejä. Kun sä rupeat haastaa niitä, niin sit ne kaivaa jotain tilastoja ja jotakin niinku tutkimustuloksia. Ja sit niin silleen niinku, käytättekö te oikeesti aikaa tollaseen? Girl. Mä en seksä lukea tätä, täällä on niin paljon. Tää on kaikki tämmös niinku tilastoilla taistelua. You're trash. Mitäs mä otan tähän forum? Mikä on kauppakeskusfoorumissa yhtäkkiä? What? Mikä se on se toinen sivusto, missä aina kaikkea niinku siis puhutaan paskaa? Vauva.fi. Okei, no niin, nyt löytyy. Oh my god, tää on positiivissävytteinen. Ainakin otsiko. Oh, Britney Sumel persoonallisen tubetta. Oh, thanks. On se aina pitkään niitä internetin... You just had to mention. Se on mun ehdoton lemppari tubettaja. Täytyy sanoa, että ihmettelikö miksi sen tilaimäärät on kuitenkin sun pienet. Because I'm so fucking boring. Kyllähän 60 on paljon seuraajia, mutta jotenkin näin ennäs niin paljon potentiaalia oli se, mitä vettää. Oh my god, tää on, siis mä oon yllättynyt tällaisella sivustolla, jossa yleensä on niinku paljon paskaa. Siis tää on vähän niinku entinen Jodel. Niin täällä on oikeesti näinkin positiivinen aloitus. Okei. Okay. I'm blessed. Okei, okay. Positiivista. Mä aloitan draamaa. Bring up some drama. Okei. Okay. You do you, and you do you too. That hurts me. Okei, okei. Oh my god, onpas tän pitkä keskustelu jotenkin. Täällä on oikeesti tosi shadyä tekstiä. Anteeks, mä reagoin nyt tosi huonosti, koska siis mä en tiedä mitä mun kuuluis reagoida. Siis täällä on paljon niinku shady juttuu, täällä on paljon vihaa. En mä sanois paljon, ei täällä oo edes paljon. Mut siis tässä langassa on yllättävän paljon positiivisuutta ja silleen, mä luulen, että mä oon hirveä ihminen. Which I am, don't get me wrong. Apparently vauva.fi loves me. Oh my god, tää on tosi shady. Täällä on joku verran mua Jeffreyhin. Sitten täällä on joku puolustanut. Jeffrey ei tee huumorivideota, jos tekeekin huumori menee ohi. Jeffrey tekee paljon meikkiyreitä, tuottaa omia tuotteita, polttaa pilveä, klähmi. Oh my god, mukahama poikaystävänsä. On tullut fiilis, että neit on niin paukuissaan koko ajan, vaan sen takia, että kestää homostunut rikkaan poikiisensä kanssa. Oh my god. Britney tekee todella harvoin meikkausvideoita. Well, that's true. Niitä mun on pyydetty yllättävän paljon. Tuotteessa menee järki edellä, ei sponsoriraha. Ennen kaikkea Britney on erittäin hauska. Ilta ja aamutoimet videot on ihan kärkeä. Oh, thanks. Aamuraikas iloinen.
Niin mä oon samaa mieltä tämän kanssa. Mä ymmärrän täysin, miten ihmiset saattaa nähdä meidät samannäköisinä. Osittain luuston rakenne kasvu oli joissain kohti samantyyppinen. Ja mä ymmärrän tavallaan sen, miksi ihmiset saattaa sanoa, että te näytätte samalta. Mä koen, että meidän tyyli, persoona ja kaikki muukin, niin just whatever he said. Oh my god, siis oikeesti tällaista on kiva lukea tavallaan, että kun mä rupesin tekemään tätä videota, niin mä oletin, että mä löydän paskaa itsestäni. Ja silleen varmasti löydänkin vielä, mutta siis niinkö, en mä tiedä, mä oon jotenkin tosi yllättynyt tämän ketjun positiivisuudesta. Koska yleensä, jos löytää itsestä jotain, niin sit se on paskaa. Nyt katson tän vielä loppuun, koska it's kind of interesting. Täällä on mielenkiintoista pohdintaa oikeesti. Siis alunperin tää ketjun niin aloittaja on kysynyt, tai on kehunut mua tässä, että tykkää mun videoista ja näin poispäin. Mut se on ihmetellyt tässä, miksi mun tilaajamäärät on pienet. Mä en koe, että mun tilaajamäärät on pienet. Tai silleen, että jos sä rupeat vertaamaan totta kai niitä niin kuin Suomen isompiin tubettajia, niin totta kai ne vaikuttaa pieneltä, mutta silleen mä en koe, että ne on pienet. Niin tässä on joku laittanut tosi hyvin, että ihmiset on ennakkoluuloisia, jonka takia luulen, että moni ei anna edes mahdollisuutta ymmärtää Britneyitä, koska hän on transnainen. Saattaa rajata aika paljon pois mahdollisia katsoja, mikä on sinänsä harmi. Olisiko tilanne jo toinen, jos Britney olisi ihan syntyjä nainen, mutta varustettu samalla hauskalla humorillaan? Varmaksi en saa sanoa, mutta veikkauksena on. Mä oon itse asiassa miettinyt tätä ihan samaa kysymystä mun kavereiden kanssa, jotka myöskin tekee YouTubea, että jos olisi sama niin kuin persona, mutta ei olisi vähemmistön edustaja, niin kuinka paljon se tavallaan niin kuin toisi mahdollisia potentiaalisia lisää katsojia, kun niillä ei olisi sitä ennakko-oletustusta, ne ei ajattelisi silleen mitään, että hyi homo tai hyi transu. Suurimmaksi osaksi tietenkin lapsikatsojat saattaa ajatella, näin tai voisin kuvitella näin niin kuin yleisesti ottaen, että nuoret pojat saattaa varsinkin niin kuin vielä eroksua minunlaista henkilööni, minkä mä tavallaan ymmärrän, tavallaan tietenkään en, mutta sit koko ajan tässä asiassa tietenkin tullaan eteenpäin ja silleen asiasta tulee normaalimpi. Mutta tää on niinku semmonen asia, mitä mulla on oikeesti pohdittu, että oisko markkinat isommat, jos olis normaali. Tuli vielä viimeinen, transut on mielisairaita. Oh, we love that! Päätetään tähän keskusteluun. Oh my god. Mä olin unohtanut, että tääkin oli tehty. Onks tää vielä täällä, herra jumala? Mä en muista, että me tehtiin tää. Okei, fun fact, toi paita, joka on tossa tällä hetkellä. Käytän sitä tällä hetkellä yöpaitona. Mulla ei hajuakaan, minkä takia mä oon ottanut jonkin iltalehden kuvauksiin noin vitun kauheen paidan. Ehkä mulla ei tyylitaju. Ai niin, mut mun vaatteita on Tokman. Nuoret miehet, jotka meikkaavat paremmin kuin sinä. Ettäs tiedät. Oh my god. Mikä tää nyt on? Miks tässä oli mun nimi? Pre-test-sit-sit-dance. Oletan vaikka Teemu sun... Voi olla that name. Hänet tunnistaa vasta mieleistä mieheksi. I take it as a compliment. Okei. Okay. Miten Tuure liittyy tähän? We're connected. Okei, okay, that was boring. Miksi mä tänne aikaisemmin? Siis todennäköisesti tähän menevän enemmän juttua, kun mä laitan mun vanhan nimen. Mitä tää nyt on? Oliks tää äsken? Mä klikkasinko mä tähän? Henry Horizon Lino, okei. Okay. Old names, don't we all have new ones? Oh my god. Tää puhutaan sit salakuvasta. Löytyyköhän se täältä? Oh my god. We love a cute picture. Tän otti paparazzi. Okei, okay, mä oon vähän pettynyt. Tai silleen, kyllä mä nyt löysin aika paljon kaikkea. Mä oletin löytäväni enemmän paskaa itsestäni. But apparently not. Oh my god, mitäs mä otan yhteen Britneyin? Mitä tää ehdottaa mulle? Britney Sumel ikä, Wikipedia. Ihmiset yrittää googlettaa, mikä sen oikea nimi on. Kyllä mä tän tiesin. Oikea nimi. That is my real name, bitch. Katsotaan nyt vielä kumminkin niinku kuvaa, kun mä haluan nähdä niinku vanhoja kuvia. Oh my god. Siis... Tää on otettu Kalajoella. Mulla oli meet and greet siellä. Oh, we love the picture. Okay, that's an old one. Mä haluan nähdä kuvia, mitä mä en ennen nähnyt. What's happening here? Oh my god, tääkin on Kalajoella otettu. Voisiko tää niinku tarkentua? Tää on huono kuva. Miksi te sinne on laitettu tällä kuva, missä me katsotaan ilmapalloa? Whatever. Oh my god. Mä en oo nähnyt edes tätä kuvaa ikinä. Tää muistan, että tällä otettiin. Mä oon ollut tosi monessa pakopelihuoneessa, mutta tää oli ehkä intensiivisin, missä mä oon ollut. I like that. Katsotaan Britney Summer. Miten tää liittyy muuhun? Tää on oikeesti hyvä kuva. Who is this queen? Must be a celebrity. Okei, okay, oh my god, tota mä en oo nähnyt. Oh my god, tää! Truth Vision. Miks täällä on tällai?
mä näen näitä kuvia, mä en puoliakaan muista niin välillä, että mä oon edes julkaissut jotain kuvia. Mä sanoin, jaa, oi mun peli on tuo. Wow, that's iconic. I'm so pretty here. Oh my god, tää on ehkä maailman huonoin thumbnail, mikä on ikinä ollut. Eiköhän se ollut siinä pretty much. Mä yllätyin, kuin vähän musta löytyi paskaa. Ehkä teidän pitäisi kirjoittaa vähän enemmän paskaa, mutta musta tuntuu, että nykyään niinku ei kirjoiteta niin paljon mihinkään noin vauva.fi tai demiihin tai tonne. Tai jonkun verran siellä aina on, mutta nykyään jodel. Ehkä mun pitäisi tehdä ensi kerralla etsitään juttuja jodelista. Thumbs up, jos sä haluat niin. Sitten sä joskus tutki pippaloihin niissä samoissa vaatteissa, että muutamaan ottaessa niissä samoissa vaatteissa, mitä aina, niin jengi alkaa kiusaamaan sua siitä. Se on kyllä hirveetä. Mutta eiköhän tää video olla olemaan tässä. Kiitos kun katsoit. Jos tykkäsit, muista painaa peukut ylös. Ja muista tuota kanavaa ja painaa sitä kellonappia, niin saat eri ilmoitukset mun uusista videoista. Nähdään ensi videossa. Bye bitch. Yksi tyttö googletti itsensä. Niin se löysi itsensä Bestcorelta. I love my life.